Opet on ihan yliarvostettui. Kun ei ne osaa tehdä mitään muuta kuin syödä kakkaa, ei ihme, että ne saa niin vähän palkkaa. Mulle diagnosoitiin peliaddiktia, jota kukaan ei osannut hoitaa, mukaan lukien opet, jotka kehuu itseään aina ihan liikaa. Opet tarvis kyllä ATK-tukea, kun ei ne edes osaa legit avaa niiden koneita. Koulu vois miettiä, mikä on oikeesti pahempi, et kattoo puhelin, syö purkkaa tai puhuu tunnilla, vai se kun muut vaan vetää vapee vessas ja hakka toisiaan kulman takaa. Opet kun ne menee opehuoneeseen, niin ne syö siellä vaan kakkuja karkkii ja vaan pakottaa oppilaat syömään koulun benchwarmer ruokaa. Oh yeah! Kiitos käynnistä ja tervetuloa